Terveisiä kävelyltä. No, kävelitkö kauaskin? Sillalta alas. Kävelin kaupankin ohi. En ikinä. Teki niin mieli mennä sisälle auttamaan Inkaa. Sängyssä. Taitaa olla melkoinen nainen. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Tässä on vaan levätty jo ihan tarpeeksi. Hei, sä oot sairas. Etkä edes haaveilet. Tyttö, nyt hiljaa. No kyllä sitä sanotaan, ettei missään nimessä kannata jättää. Hiljaa! Maarit Salin on vanha. Petu! Peti hommat pelittää. Usko pois. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri sanoo. Ai minä vai? Tästä irtoa, tapaa sun! Se oli Tanja ehdotus. Vankilaa! Tällaisen pikku pipin takia. Sinne vaan. Sillalta alas.